No niin, kuulkaa, sitten tapahtuu syksyllä, eli 24. marraskuuta Silja Euroopalla Suomen suurin tanssiristely. Siellä on kivaa, meitä on siellä monta soittajaveljeä, siellä on Pekka Niskan pojat, Souvarit ja Finlandes. Mä odotan sitä tosi paljon, tulkaa mukaan, siellä on hauskaa. Kari Piironen, nyt ollaan täällä sun kotitalolla Viitasaaressa. Monet on kyselleet, että mitenkäs se tangokuningas oikein voi, niin kerrohan nyt omin sanoin. No kiitos olosuhteisiin nähden aika hyvin, että mä oon täällä Kymenkoskella ja Vermatsaaressa ollaan kotona. Kyllä tässä on vaan tämän oman sairauden kanssa on pärjätty kuitenkin kohtalaisesti. Niin, sä oot yli 3 vuotta taistellut keuhkosyövän kanssa. 2,5 vuotta suunnilleen on keuhkosyövän kanssa taistellut ja nyt näytti kuitenkin siltä, että ei ole niin kuin laajentumista ollut viime aikoina, että kuvannettiin tässä. Ja kaikki näyttää kuitenkin suht kohta semmoiselta, että ei mikään paranekaan, mutta ei ole lisääntynytkään edespesäkkeitä ja niin poispäin. Sä oot mahdottoman elämäiloinen ihminen. Mistä se oikein kumpuaa? No se varmaan siitä johtuu, että isä on karjalainen ja äiti on täältä Viitasaarelta ja sitten täytyy elämä opettaa asennetta myöskin, että täytyy iloisesti ottaa, että tätä voi ruveta joka päivä suremaan ja kun on näin kauan jo sairastanut, niin sen välillä unohtuukin. Monet on kaivannut sua tietysti takaisin tuonne keikkalavoille, mutta onko se nyt niin, että Kari Pirosta ei enää laulamassa nähdä? Ei kyllä Karia nähdä enää siellä keikoilla, että olisi varmasti ihan, jos olisi terve ollut, niin olisi jo lopettanut viime syksynä. Mä ajattelin, että 70 ei koskaan 71 vuotta, mutta se on nyt taakse jäänyt elämää ja jatketaan taas sitten muuta elämää. Harmittaako se yhtään? Onko semmoista kaipuuta takaisin laulamaan? No ei kylläkään ole. Varmaan alkuun tuntui vähän oudolta, kun yhtäkkiä tänne metsään jäi ja sitten tulee ihmisten keskellä. On. Ja vähän on noita ollut, mulla on ikävä ollut todellakin noita faneja ja tanssikansa, että niitä oli kiva aina tavata ja jutella, vaihtaa kulumisia. Ensi kesänä on Seinäjoen tangomarkkinoiden 35-vuotis juhlakesä ja siellä on konsertti, mihin on kaikki kuninkaalliset kutsuttu. Ikävä kyllä taitaa olla niin, että sä et sinne. Mä en viti lähteä, että se on aika raskasta kuitenkin siellä, että kulkee ja joutuu paljon olemaan niin kuin jalkeilla ja niin poispäin. Ja sitten, niin, kyllä mä nyt jätän väliin sen homma, että kaikille vaan lykkyä tykö, jotka sinne menee. Miten sun päivät täällä kuluu? Sä tykkäät harrastella kaikenlaista, käydä tuossa järvellä ja... Joo, vähän katiskolla pyytelee ja ongiskelee mitä jaksa ja puuhommia. Täällä olisi ja nurmikon leikkaamista ja raivaamista. Että kyllä tämmöinen, kun on iso tontti ja rantapalsta, niin kyllä täällä töitä riittää. Mutta tehdään sen mukaan, mitä vointia on.